Joo, Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Mulla on nyt tässä niinku talvikauden avaus. Japanin reissun jälkeen ei oo oikein kerennyt ollut kauheasti töitä ja muuta. Ja nyt on tässä niinku menossa joulun jälkeinen lauantai. Lumitilannehan meillä on ollut ihan järjettömän surkea. Jouluna nyt sitä sitten tuli vähän enempi lisää. Ja sitten veti plussalle. Silloin mä en viittinyt sitten lähteä tonne ajamaan, että ajattelin, että jos sieltä saikin edes minun jäljet poissa siltä uralta. Nyt on ollut pakkasta yöllä, mennään kattoo, että miltä näyttää. Pitäisi olla eilisiltana ajettu noi reitit, että koneella, että joskohan ne nyt olisi sitten kunnossa. Ensin mä nyt menen tästä järven yli ja lähden sitten tonne siis Kesänkijärvi Latvamajan suuntaan. Katsotaan jos riippuu vähän missä kunnossa on reitit, että vähän on semmoinen ajatus, josko kävisi mutkan Ylläsjärvellä, mutta katsotaan kui tässä nyt sitten käy. Aurinkohan nyt ei tänään mitenkään ihan hirveän korkealle nousee, että en ole kyllä nyt ihan varma, että saattaisi tuolla Ylläsjärven puolella käydä pilkahtamassa puolen päivän aikaa niin tuossa horisontin yläpuolella hetken, mutta Häkäslumpulonhan ei paista, kun tuossa jää toi Yllästunturi ja Kaulavaara jää väliin. Joo, mä olen pikkasen päivittänyt tätä fillaria. Uuden lampun hommasin. Se on joku muun tai joku semmonen, että kuun valossa mennään. 2000 lumenin tuikku. Sitä saa säädettyä, että nyt se on tommosessa niinku, miten sanoisin, huomiovalot vilassa. Ehkä sitä ei itse asiassa tarttisi täällä nyt ollenkaan. Mutta semmoinen nyt on. Kauhean vaikea nyt tähän talveen pukeutua. On vähän niin kuin oli kaikki niin kuin hukassa. Joulut pitäisi kieltää, varsinkin joulusiivoukset, koska mielentaloudessa se tapahtuu niin, että ne vaan työnnetään jonnekin. Ja nyt mä en tiedä, mihinkä mun vaatteet on työnnetty. Heti takki oli hukassa. Päätin sitten lähteä samassa takissa, missä on ajellut Japanissa vesisateessa, eli sadetakissa. Ja laittaa tänne väliin riittävän paljon kerroksia. Ja nyt vaikuttaa siltä, että mä oon laittanut liikaa kerroksia, mutta onneksi niitä pystyy poistamaan. On 2 merinovillasta, ohkasta ja sitten fliisi, ja tää on niinku aivan liikaa. Hirveä kuuma tulee ja nyt naamasta ei tule. Tehdään tossa tommonen riisuutuminen. Joo. Katsotaan nyt sitten, onko tää parempi vai pitäisi tehdä sitten silleen, että ottaa sitten välistä toisen merinovillan pois ja laittaa fliisin väliin. Katsotaan. Toi oli äsken kyllä aivan liian kuuma. No niin, heti paljon parempi. Tämä on vähän turha, ehkä nyt turha biili. Eikä se tässä lämpene, kun vähän polkee. Joo, tämähän on siis tää Kesängenkeitalle menevä polku, niin tämähän on niin koko talven niin hyvinkin kova, koska tässä riittää kävelijää ja paljon. Sen jälkeenhän tää sitten vähän jännittää, että minkälaiseksi muuttuu. Sen takia mä sitä Ylläsjärveä mietin kohteena. Tuollahan nyt on jo vedetty Kesänkitunturin ympäri, mutta sitä nyt varmaan ei ehkä ihan valtavan montaa kertaa ole vedetty. Niin se ei ole ehkä ihan yhtä kova kuin Ylläsjärvelle, koska se huoltokelkka, niin se tulee sieltä niin kuin Luosun Ylläsjärven suunnasta. Eli se ajaa sen Ylläsjärven reitin joka kerta, kun se tulee tänne, niin oletettavasti se on aika hyvässä kunnossa.
Anteeksi, voiko mennä tässä ohitte? Kiitoksia. Joo, mitäs muuta mä oon hommannut? Niin, sen lisäksi, että hommasin noin valot, niin hommasin sitten talvipolkimet tähänkin fillariin. No nyt Giantin polkimet, kun ne siellä Giantia myivät, niin vaikuttavat ainakin toistaiseksi tosi hyviltä. Näihin, paitsi että on tosi pitkät noi nastat niissä, tai mitkä nyt onkaan, ruuvit, mitkä porautuu tonne kengän pohjaan, niin sen lisäksi niin ei ole juurikaan tommosia pintoja, mihinkä voisi kertyä sitten jäätä. Eli sehän tuossa talvipolkimessa on aika oleellista, että siinä ei ole semmosia niinku portaita tai semmosia, mihinkä mahtuisi niinku jäätä ja lunta kertymään ja sen myötä muuttumaan liukkaaksi. Että tässä ei ole muuta kuin nuo kehykset ja sitten noin nastat siinä reunassa, mitkä pitää sitten semmoisen jäisenkin pohjan paikoillaan. Kolmas asia, mitä on uusin, niin on satula. Ja nyt mä oon itse asiassa nyt ensimmäistä kertaa nyt tässä ajamassa tällä satulalla. Roon satulan hommasin siis tähän ja hirveän samanmallinen kuin se, mikä mulla on se tunturin mukana tullut satula, mutta koska se oli semmonen mun mielestä liian nahkea, toisethan tykkää siitä, että se on semmonen kitkapintainen, että pylly ei liikahda yhtään, mutta mä en, niin tää on aika samanmallinen, pikkasen enempi toppausta. Keskellä ei ole reikää, vaan on kouru, eli se on kuitenkin tehty tää sama juttu, ettei paina tonne vääriin paikkoihin, mutta sitten toisaalta sieltä niin ei lennä sitten kura sitten siitä penkin alta takapuoleen. Eli pysyy sitten niin sanotusti paikat kuivina. Kiitoksia. Niin. Sitten 4. asia, jota olen uusinut, joka nyt sitten ei ollut sitä urheiluhullusta, vaan oli sitten tuolta Häkäslompolo Sportshopista. Niin samalla kun kävin siellä asennuttamassa nuo valot paikalleen, totesin, että se on ehkä parempi, että sen tekee joku muu, ja samallahan ne sitten kiristeli taas kaikki ruuvit. Tuolta kuulemma noi iskareita on tippunut joiltakin noista, kun on ollut liian löysällä, niin irronut, niin ne kannattaa sieltä ne alhaalta ne mutterit kiristää. Eli ei, se on semmonen mikä aika ikävä, jos jää iskarit tonne matkalle. Mutta niin, joo, se gripit uusin. Ahaa, kato, näissä jotakin automatiikkaa. Eli kun me tultiin tänne hämärämpään, niin tää löi sitten enempi valoa päälle. Oho, wow, hienoa. Kaikkea ne keksi. Joo. Tää on jo tää lamppu nyt sitten semmonen selkeästi keveämpi kuin mikä mulla on siinä helkamassa, ja kiinnitysmekanismi näyttää olevan erilainen ja vähän jämäkämmän näköinen ruuvi. Väistellään sitten, kerrotaan kohta kun pääsee reitille. Niin, syy miksi vaihdon satulaa oli se, että kun niitä on 2 mulla niitä Brooksin satuloita hajonnut, niin mä nyt päättelin, että se ilmeisesti ne ei kestä tämmöstä menoa, ja päätin, että mun Brooksin satula on nyt sitten vain maantieajoon. Siellähän mulla oli Japanissa mukana toi Brooksin satula, ja oikein mainiohan se on. Niin, tässä Proon satulassahan oli nyt sitten semmonen ominaisuus kautta
lupaus, että jos tää ei ole mieleinen, niin 30 päivää on aikaa palauttaa. Kiitos, thank you. No mut siis joo, nämä gripithän vaihtunut sitten tuolla Häkäislompolo Sportshopissa ja näissä nyt ei mitään muuta sen suurempaa valintaa ole kuin että mitä he käyttää samaisiin fillareihin siellä. Nythän jos mietitään, että miksi näitä nyt on nyt tässä vaihdeltu, niin ne gripithän oli niin kuin aika huono. Me ollaan se jonkun verran yli tonni tällä ajettu ja sitten noi ihmetteli tuolla Sportshopissa, että miten mulla ei ole vielä läpi saakka kuluneet kun heidän pyörissä on, että mä ilmeisesti en paina niin paljon pidä painoa käsillä kuin sitten heidän keskiverto vuokrapyöräilijät. Mutta joka tapauksessa mullakin alkoi hajoamaan käsittämättömän huonolaatuiset. Jännä fillari sinänsä, että tässä on niinku, no onneksi ne on noin halvat osat, mitkä on niinku huonoja. Eli ne sitten, ne on edullista uusia, mutta en mä tiedä. Kyllä mä nyt olisin laittanut sen 300 € enempi hintaa ja sitten laittanut kunnollisia. Noi. Toinen mikä nyt sitten on ollut huonoa, niin se lamppuhan mulla hajosi niinku ihan heti sillään ja onhan se nyt kaikin puolin heikosti tehty ja ei se oikein valaissutkaan. Ja sitten noista niin gripit uusittiin sen takia, että ne kuluu puhki. Sitten noi polkimet, niin nehän oli siis muovia. Oikein hyvät ja pätevät oli niin kauan, kunnes mä olin riittävän monta kertaa osunut johonkin kiveen. Ja sitten niistä tappeja enää ollut juuri lainkaan jäljellä, eli heitin menee. Et se täytyy niinku Helkaman eduksi sanoa, että niillä oli sentään metallipolkimet, joskin ne nastat oli kyllä niinku aika semmoiset pyöreähköt ja sitten niissä oli sitä pintaa, mihin kertyä lunta niin aika paljon, eli nehän piti kanssa vaihtaa talvipolkimet niihinkin. Tai siihenkin. Tää on hauska, kun täällä nyt ajelee täällä Ylläksellä ja täällä on sitten näitä tämmösiä paikoin tommosia vähän jyrkempiä niinku kohtia. Niin Japanissa oli samanlaisia, mutta ne oli vaan kauhean paljon pidempiä. Nää on itse asiassa aika loivia nää Ylläksen mäet, että vain paikkapaikoin on semmosia niinku jyrkkiä. Et näähän on ihan helppoja ja mukavia ajettavia nyt, kun on käynyt polkemassa vähän jyrkempää mäkeä. Se oli jännää siellä, kun oli niinku vaihtoehtoisesti, että joko todella jyrkkää tai sitten ihan tasasta. Et olihan siellä sitten semmoista, kun joenvartta mentiin, niin silleen niinku ihan pikkuhiljaa lievästi nousi, mutta se tuntui melkein tasaiselta. Mut Japani oli kyllä, täytyy sanoa, että aivan mahtava pyöräilymaa. Mulla jäi kyllä hirveä hinku takaisin. Olisi kyllä niin valtavan hienoa, jos joskus kerkeisi niin semmoisen selvästi pidemmän retken siellä ajamaan, että joku kuukausi, puolitoista tai 2, niin olisi kyllä ihan aivan mahtavaa. Siellähän oli siis kaikki majoitukset ja sellaiset niin hyvin edullisia, että näin niin kuin Suomeen verrattuna, että nythän tää tosta Kesänkijärveltä tänne Latvamajan suuntaan, niin tähän menee eri reittiä tää talvipolku kuin kesäpolku. Kesäpolkuhan on sitten toi hiihtolatu noin niinku pääpiirteissään. Et tää talvipolku, niin tää menee täällä jossakin metsässä, missä
kesällä ei mene varmaan kuin jonkunnäköinen polku. Kyllähän tästä väkisin jää tonne maastoon jonkunnäköinen ura, kun tässä koko talvi sahataan. Mä en ollut itse asiassa edes kattonut, että miten näitä reittejä on vedetty. Nyt kun tuossa kävin ton joulun alla ton valon uusimassa, niin silloin ne sanoi, että Kesängen ympäri on jo vedetty. Ehkä se on nyt kuitenkin tässä nyt näillä vähillä lumilla, niin tää on nyt niinku se on nyt niitä hetkiä, milloin se nyt alkaa ole kunnossa. Kaikkia reittejähän ei ole vedetty siis vielä ollenkaan, että tässä on nyt vasta Ylläsjärve ja siellä on pieni Lienkura ja sitten on Kesänkijärven ympäri ja tietysti Kotamajalle pääsee. Aha, ne fillareita. Welcome. Tossa muuten tuli ulkkareita vastaan fillareilla. Veikkaan, että hiihtäen eivät olisi tänne saakka tulleet. Että kyllä tää on niin ihan mahtava laji tää talvipyöräily. Tää mahdollistaa niin monelle ihmiselle tämän luontoon pääsyn, mikä ei niin muuten olisi mahdollista. Että kyllä mietit, jos asuu jossakin kaupungissa ja sitten tuossa olisi Latvamaja. Mä nyt kyllä jatkan tänne Ylläsjärven suuntaan. Käynpä siellä katsomassa, että miltä siellä näyttää ja tulen sitten takaisin. Joo, tää on nyt selkeästi pehmeämpi. Huomaa, että ei ole niin paljon ajoa kuin tuossa äskeisellä. Mutta ei tää mitenkään huono ole. Tämähän on sitten niin kuin lopputalvesta, niin tää on aivan mahtava reitti. Kun täällä on sitten onnistuttu tekemään noi kallistukset. Ja nythän ne kallistukset menee ihan minne sattuu, koska täällä on niin vähän lunta. Että ne tuppaa kallistumaan sinne suuntaan, missä on kuoppa. Eli nää ei ole sitten vielä ei ole nyt niinku, voi tulla yllärimutka, eli kallistus ollakin väärään suuntaan, niin kuin tässä. Mut sitten taas on näitä, missä se on jo oikein. Ja sitten kun ne on kaikki saatu noin mutkat tolleen, että siinä on kunnon barri, niin ai. Sitten on kiva ajaa. Niin meillähän on täällä vielä niinku kaamos Äkäslompolossa. Ylläsjärven puolen kaamoksesta mä en ole ihan varma. Mulla on semmonen, siis nyt on siis päätellä 29. päiväköhän nyt on, vai 28. päivä. Aurinkohan alkaa niin kuin nousemaan nyt sit näillä korkeuksilla ensimmäisiä kertoja näihin aikoihin. Eihän se ole se oikea kaamos, kun onkohan se 5 vai 6 päivää tässä niin kuin Ylläksen korkeudella, mutta sitten taas siinä on se, että täällä ei, meillä noin tunturit tuossa ympäröi Äkäslompolon kylään, että se pitää mennä katsomaan tonne joko tunturin päälle tai Ylläsjärveen sit sitä aurinkoa. Ja nyt on vähän kuin semmoinen ajatus tässä, että vois käydä katsomassa, että näkyykö siellä jo aurinko. Eihän se sielläkään pitkään voi näkyä tähän aikaan vuodesta, mutta jos otat just siihen aikaan sinne, kun näkyy. Vielähän sen taivaan väristä päätellen nyt, niin ei vielä ihan niinku aika kovin korkealla ole. Se oli tosi hienon punainen oli tossa ennen kuin lähdin. Siinä nyt taas vähän viivästy tuo lähtö etsiessä kaikkia kampetta. Kun mä oon tällä polulla aina ajanut vain niin lopputalvea yleensä. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä ajan tän tähän aikaan vuodesta. Niin tottunut siihen, että täällä on kaikki niin priimakunnossa. Niin nyt tää on semmonen niinku, nyt tää tuntuu vähän tämmöiseltä tavalliselta metsäpolulta. Ihan on niinku hyvä ajaa, ei tässä, ei silleen, mutta kun täällä on vielä on tämmösiä vähän pehmeitä uraa ja tietysti se, että kun tässä nyt on ollut pari päivää plussalla, niin sitten täällä on varmastikin ajettu ja sen näkee, että aina välillä on vähän rengas uponnut. Se mikä on tietysti tähän aikaan hyvä, niin eihän tänne kukaan lähde edes yrittämään millään kapearenkasella. Niin nämä urat mitä on, niin tullut läskipyörästä ja ne on sitten sen myötä vähän leveämpiä, ettei ole niin ikäviä kuin semmoiset kapeat urat, mitä tulee
maastopyörän renkaasta. Mutta oishan tää kyllä aika surkeeta täällä tää pohjoisessa elämä, jos ei näitä tämmöisiä talvipyöräilyreittejä olisi. Että se, että jos vaan voisi kesällä pyöräillä, niin olisi kyllä vähän lyhyt kausi. Joo, ja tässä kyllä huomaa taas tän, että talvella kun tää reitti on tämmönen semisti pehmeä, niin kyllä toi akun kulutus on suurempaa kuin mitä se on kesäsaikaan. Joo. Nyt tämmöistä pientä tuntemusta on tuolla takapuolessa. Jos tälleen pitäisi ajaa niin kuin 2 viikkoa aamusta iltaan, niin voi olla, että olisi aika herkkä pylly, mutta ei toi nyt niinku, ei tää nyt niinku paha ole. Oho, multa tippu ketjut. Mites näin kävi? Mites tää on mahdollista? No, ei se mitään. Laitetaan takaisin. Lähti aivan yllättäen. Ei toi kyllä paikallaan nyt. Nyt jää samalla tavalla tonne väliin kuin Vesala jää Japanissa. Perhana. Mitäs mä sanon pois tuolta? Mulla ei ole mitään työkaluja matkassa. Ei, lähti se sieltä. Noin. Aha. Mitäs täällä nyt on vikana? Tää on takavaihtaja jotenkin. Tää hajonnut. Tää on löysällä. Katsotaan mitä se sanoo. Voi perhana. Joo. Takavaihtaja hajonnut. Tää nyt jotenkin... Miksi tää ei... Mitä tälle on käynyt? Voi paska. Paljonkohan tästä on matkaa? Tän pitäisi vetää tänne näin, mutta se ei niin tee. Otetaan pienempää vaihdetta sitten vain. Joo. Voi kökköläinen. Ajellaan sitten. Se ei auta sitten muuta kuin ajella hissukseen tonne. Pienimmällä vaihteella vain. Ei se. Ei nyt ei. Ai se on tää irti multa nyt. Toikin on irti. Voi paska. Spideri irti. Voi vitja. No, se meni. Kun pitäisi olla. Toihan on irronnut multa kerran aikaisemmin. No, se ei auta kuin kävellä. Tuolla ei voi nyt ajaa. Katsotaan, mistä multa löytyisi lähin pyöräkorjaamo. Josta tähän tässä mulla on matkaa nyt sitten. Onhan tässä matkaa. No, niin tonne Ylläsjärven puolelle on kuitenkin lyhyempi matka, niin menee sinne. Voi kökkö.
Niin sitä mä ihmettelin, että mikä tuolle takavaihtajalle tuli, että miten voi mennä yhtäkkiä molemmista päistä. Eli sen mä nyt ymmärrän, että ketjut tippuu, jos toi edestä toi ratas niin irtoaa paikalta, että se ei pysy niinku paikallaan, niin silloinhan se nyt ei tietenkään voi toimia. Mutta kyllähän ton pitäisi ton takaa niin vetää sen jäykäksi, mutta tietysti se, että nyt kuinka taakse se vetää. Ehkä se on noin laitettu, että se vetää sen vaan tuohon tiettyyn asentoon. Niin se varmaan on. No, toisinansa, jos se nyt on vaan toi spider-irto tossa, niin siinä nyt ei ole kauhean iso homma, jos on työkalut, joita mullahan nyt ei tietenkään tässä nyt ole. No, tohon tarvitsee kyllä itse asiassa tai tarvitseekin vähän enemmänkin kuin pelkä monitoimityökalu, kun se on irronnut tuolta keskiöstä toi levy. Mutta tässä nyt on valitettavasti muutaman kilometrin kävely luvassa, koska mähän en ole vielä edes Ojalatvassa. Tulipa nyt sitten fillariretken lisäksi nyt sitten kävelyretki kanssa. Kilometri on kävelyä takana. Vielä on vähän edessä. Nyt on tällaista pientä nousua, että nostaan tuohon kahvikeitaalle. Ja siitä sitten pääsee vähän rullaamaan sit jonkun matkaa. Moro! On spider-irtos. Ei se auta kuin työ. Siihen ei minun työkalut. Ei minunkaan, että pitää tonne. Hyvä. Äänen siellä. Oi, nyt ei pääse liikkeelle. Ylämät. Haisee kissankuselle toi mun toinen hanska, että se on ilmeisesti tippunut lattiaan ja kukaan ei kusemassa päälle. Pitää lyödä. Jäi tohon viiksiin toi kuseen haju, mutta tuolla lumella lähti. Niin, tästä katsoo, että miten toi laitetaan paikalleen ja ostaa työkalut, että jos ne olisi sen kokoisia, että kulkis matkassa, koska ei tää kyllä täällä, jos tää jossakin vielä kauempana niin laukee. Jos vaikka sillä leville menoreissilla on lauennut, niin ei olisi ollut lystiä. Alkaa tulla nälkäkin. Hoi hoi. Tämmöistä tää pyöräily välillä on. Sen mä tiedän, että Takaisinlompolossa on useampikin paikka, missä ne vuokraa tunturia ja tätä samaa ongelmaa ovat niistä korjanneet. Mutta mä en tiedä mikä on tämän puolen tilanne. Ja se, että kun nyt on lauantai, niin ei välttämättä ihan kaikki ole töissä. Varsinkaan ne, jotka korjaa näitä fillareita. Kun vuokrapyörät voi jättää sinne ottamaan arkea. Vuokrata jotakin toista pyörää. Ai tää on myynnissä tää kahvikeitos. Joo. Siitä jos joku haluaa kahvilan, niin siitä sais. Avoinna on, mutta tää kovin hiljaiselta. Taas sitten pääsee vähän matkaa huilaamaan. Jonkun sortin alamäkiä onneksi ainakin on. Miten pitkälle. No ei ollut kovin pitkälle, mutta oli se kuitenkin ehkä 200 metriä pois kävelyä. Sekin on jotain se. Joo, siihen tuli aika lailla 2 kilometriä tuohon kahvikeitaalle sieltä, mistä laukesi tuo. Tästä nyt on sitten vielä hetken matkaa.
Se mikä tässä fillarissa on kiva, niin tää rullaa aika hyvin. Et jos vähänkään on mäentynkää, niin tää aika pitkälle sitten rullailee. Noin. Helpottu elämä. Katsotaan päästäänkö ton päälle vai eikö päästä. Melkein päästiin. Ei aivan. Jarrutetaan ennen kuin lähtee taaksepäin. – 2,8 kilometriä tullut siitä, mistä fillari hajosi. Vielä jäljellä. Oli sieltä vähän pidempi matka kuin mä ajattelin. Nyt on 3,7 kilometriä tullut, että varmaan melkein 4 tuohon hiihtokeskuksen pihaan. Ja se ehjällä pyörällä pyöräileminen, niin se vaan on jotenkin vaan kauhean paljon kivempaa. Multa tippui spideri pois paikalta. Kysy pojilta siitä vaikka. Joo. Mä kysyn. Tonia tai Joelia. Mä kysyn, että... Toni vois tietää. Joo. Mä pelkään, että ne on niinku mallikohtaisia, mutta tai merkkikohtaisia, että... Mutta katsotaan. Eikö tiedä? Ei se nyt tiedä. Minkä sä tarvitsit? Siis kato, toi on toi eturatas, niin se on irronnut siitä keskiöstä. Siellä on kyllä siellä on sellainen härdelli, että mä lähden tosta tonne. En viitti häiritä. Lähden tonne alas. Mutta Tunturiflowhun menen nyt katsomaan, että jos niillä olisi vähän rauhallisempaa siellä. Tuo oli semmonen härdelli tuossa IM-sportissa, että en viittinyt jäädä niitä siihen häirittemään. Ja kun se ei nyt riitä, että mä saisin työkalun, kun mä en ole nähnyt, että miten toi laitetaan, niin se pitää olla joku sellainen, joka osaa sen niin oikeasti laittaa. Tunturiflowhan nyt on vähän niin kuin syyllinen näihin mun videoihin, että olen nyt jonkun tehnyt jo ennen sitäkin, mutta Johannan pyörällä käynyt ajamassa, mutta siis silleen, että silloin kun mä käytiin ajamassa niitä lainattiin fillarit ja tehtiin video, mentiin tän Ylläksen ympäri ruska-aikaa joku vuosi sitten, niin silloin mä kyllä niin tähän fillarointiin, niin silloin se puri ja siitä se lähti ja silloin piti sitten hommata oma ja ensin oli Helkama ja nyt on ollut sitten tää Tunturi. Tunturista on tykännyt näin niinku runkogeometrialtaan enemmän. Se olisi ehkä se Helkama, jos olisi ollut yhtä kokoa pienempi, mutta semmoista ei ole ollut olemassa niin siihen aikaan, niin se olisi ollut varmaan sit mulle parempi. Täällä on muuten selvästi kylmempi täällä alhaalla kuin mitä oli tuolla ylempänä. Tuolla oli ihan sairaan lämmin ja täällä on niinku selvästi viileä. 6,3 kilometriä tullut nyt sieltä, missä fillari hajosi. Siitä ehkä pari kilometriä niin vajaa, niin saanut huljutella noita alamäkiä. Mietin, että tässä varmaan alkaa ottaa tavaksi käydä kiristyttämässä Ei tää kyllä tämmönen, että jos näitä alkaa tulla tiuhempaan näitä tämmösiä kävelyhommia, niin ei tämä lystiä ole. Tämä on yllättävän pitkä matka tuolta Ylläsjärven tai hissiasemalta tänne alas kylälle Tajunnukkoon. Ja hyvin mä ajattelin, että tää on koko matka alamäkiä, mutta ei tää nyt ollut.
katsomaan. Siellä näkyy Tunturi Flow ja toivottavasti se on joku sellainen paikalla, joka osaa korjata fillaria. Shimanon vehkeitä. Terve! Huonosti. 8 kilometriä tullut ilman mahdollisuutta polkea. Joo. Onko teillä työkalua? Mulla ei tohon, mulla ei oo. Jemeksellä on. No voi helvata. Pitäisikö mulla Siellä lähteä heittää sun? Ei kun siellä oli niin hirveä ryysis, niin mä en jäänyt sitten, mä ajattelin, että tuun tänne kysymään. Kun... Se on kato, siinä on semmonen oma työkalu. Mulla Joo. tuo. No mä hommaan kyydin tonne kotiin, niin enköhän mä jo... Kannattaa ajaa, se on Ei sillä voi ajaa, ei voi ajaa. Toivottavasti se on vielä mennyt rikki asti. Se on. Joo. Se kato löystyy välillä. Joo, mulla on kerran toi irronnut aikaisemminkin. Sitten se laitettiin ruuvilukitetta sinne ja... Mut nyt se meni uudestaan. Joo, no ei siinä mitään. Mä Tuu sanoo, jos et saa kyytiä, niin keksitään. No eiköhän täällä taksit kulje. Joo, sellainen oli tää reissu. Mä oottelen nyt saan ajan tunnin päästä kyydin tänne ja en lähde nyt metsästä taksia, kun Leo tulee Vesan poika mut täältä hakemaan, mutta vien fillarin tonne Äkäslompolon puolelle korjattavaksi ja ajellaan sitten taas joskus. Morjesta.